Moi kaikki, tai sanoit morjentes. Ja viimeksi kun tein video, oli mökillä ja kesä meni nopeasti. Ja sitten juhannuksen jälkeen tapahtui jotain semmoista, mikä olisi pitänyt tapahtua kauan aikaa sitten, mutta ei oikein tapahtunut, vaan se tapahtui. Olen takaisin työelämässä. Että ekaksi olin 6 kokonaista viikkoa ja 5 päivää mun sedän alaisuudessa tuossa Loviisan ulkopuolella olevassa Valkon satamassa. Ja sitten sen jälkeen 2 päivää vapaalla ja 1 niistä vietin Tallinnassa, mikä oli kivaa, koska mä tarvitsen oikeasti vähän tommoista time-outtia. Ja sen jälkeen sen sunnuntai muutin kaupunkiin ja sitten palasin takaisin niihin töihin, mitä en ole tehnyt sitten 2013, eli kiinteistönhoitajan hommia. Ja, eli palasin taas vanhaan koppiin, vanha koira vanhaan koppiin oppimaan uusia temppuja. Siis mä palasin yhteen mun lempipaikoista, missä mä oon ollut 2009, 2010, 2011. Ei, hetkonen, nyt mä puhun bullshittiin. 2010, 11, 12 ja 13. 4 kesänä peräkkäin olin töissä samassa paikassa ja nyt pitkän tauon jälkeen on tehnyt comebackin ja se tuntuu kivalta. Mutta siinä on vaan se, että mä oon työkokeilussa näin aluksi, koska mä tein, olin pitkään poissa työrintamalta, niin mun on tehtävä uusi comeback. Ja se on, ja sitä hauskuutta on nyt kestänyt viikon ja vielä olisi 7 viikkoa ja 5 päivää jäljellä. Ja toivottavasti sen jälkeen palaisin oikeasti töihin. Mä haluaisin päästä takaisin työelämään ja tehdä sitä, mitä mä itse haluan tehdä ja mihin mut on koulutettu, eli kiinteistönhoitajaksi. Mutta olen myöskin avoinna uusille asioille ja haasteille ja elämyksille ja seikkailulle. Ja eli halusin vain kertoa näin YouTube-videon kautta, että olen palannut takaisin työelämään ja se on minun mielestä kivaa.